Tiedätkö, mikä on Suomen tärkein vientiala? Tällä alalla rakennetaan hyvinvointia, sujuvampaa arkea ja kirkkaampaa tulevaisuutta kaikille maailmassa. Kyseessä on tietysti teknologia-ala. Miltä tuntuisi olla osa porukkaa, joka löytää tehokkaan tavan puhdistaa muoviroskat maailman meristä, tai sitä, joka keksii keinon turvata keskoslasten elämän alkutaipaletta tekoälyn avulla? Tai ehkä olet hyvishakkereiden joukoissa suojelemassa meitä kyberhyökkäyksiltä? Teknologia-alalla kehitetään jatkuvasti uutta. Onkin laskettu, että 10 vuoden kuluessa alalle tarvitaan 130 000 uutta työntekijää. Alalle haetaan erilaisista taustoista tulevia ongelmanratkaisijoita, joilla on halu oppia jatkuvasti uutta. Tekniikan koulutuspaikkoja on kaikkialla Suomessa. Ammatillisissa oppilaitoksissa, ammattikorkeakouluissa ja yliopistoissa. Suurimmalla osalla työntekijöistä on tekniikan alan koulutus. Yrityksissä tarvitaan erityisesti digiosaajia ja erilaista ympäristöosaamista, esimerkiksi kiertotaloudesta, mutta tarvitaan myös johtajia, myyntitaitureita sekä ihmistä ja yhteiskuntaa ymmärtäviä tyyppejä ja paljon muita. Matikan osaamisesta on hyötyä, mutta numeronero ei tarvitse olla. Myös kielitaidosta on iloa, sillä monella työympäristö on kansainvälinen.